tervetuloa vaan kaikille täältä puhujapöntön puolelta. Niin ja onnittelut Taunolle, tehdä Poikosen Taunolle. Tässä on 30 vuosi, kun se vappuukin on tänään. Kokeillaan taputuksia Taunolla. Et siinä sitten julkisuudessa kirjoitetusta vappuperinteistä. Vappuhan työläisten opiskelijoiden juhlapäivä. Työn päivä. Onnittelut kaikille syntymänpäivän sankareille ja nimipäivän sankareille. Toivottavasti menee tuonne Savonlinnan suuntaan. Siellä on kumminikalla synttärit ollut, joka ei täyttää 36 vuotta, eikä ole kerenneet käymään vielä kertaakaan siellä. Hänen synttärilleen. On ollut tuota monenlaisia kamppailuja. Tuon SAK:n puolella ollut tässä eläkekysymyksestä. On ollut eduskuntavaalittiin. No niin, no siinä tiedettiin, miten siinä kävi asennuksen porukalla, mutta kaikkein niitä seuraa, miten käy perussuomalaisille näiden vaalien jälkeen, jälkeisille tapahtumille. Silloin tärkeimmästä asiasta EU:n puolella, että ne on ruvettu luistamaan. Katsotaan, mistä seuraavassa luistaavat niistä lupauksista, mitä vaaleissa antaneet äänestäville. Joo. Kyllä oli ohjausta. Tietoni mukaan Haavisamannalla on ollut lakitustilaisuudessa yli 50 000 henkilöä. Se kuvaa jo vauhtiin liikaa. Karppilassa on ilahduttavasti marssijoita, niin kuin katsojatkin perinteisesti. Paikallisessa lehdessä kyseltiin, että minkä takia Karppilassa marssitaan ja milloin lopetettaisiin. Turhaahan se on tämmöistä puuhakkaa. Koska joka arkipäivä, jopa pyhinäkin joutuu taistelemaan jokaista päivän leipämurusesta. Kyllä työnantajat on nähneet, mitä työehtosopimuksessa on heikkouksia, ja ne käyttää niitä hyväkseen. Tänä aamuna avasin töllöttimen ja tekstin TV-uutisen vähän katselematta. Tänään ison porukan, iso palkkiopäivän korotus. Se saa 6,5% palkan lisää. Me ei valitsemamme ehdokkaat Alkkarinmäelle. Uistelen, kun itse saimme teknologisella puolella prosentin ja järjestelyvaraa 0,9. Nälkä on tullut, mutta kahdillekin palkkion saajille tulee nälkä joskus. En ole yhtä kateellinen heidän työlleen. Kyllä se on eräälle raskasta, jotka tekevät sen työnsä vastuullisesti. Tai niitä vastuuttomia on ollut sitten sen verran, että melkein puolet porukasta ei muuttu näissä eduskuntavaaleissa. Niin, kiitokset soittokunnalle ja muille esiintyjille, mitkä täällä on. Yllättäen, että sain kuulla, että minä olen Duvadurin-polkakin täällä esiintymässä. Ja pääpuheen pitää Jussi Saramo, Vasemmistoliiton poliittinen sihteeri. Ja kiitos kaikille, että on tämän järjestelmässä ollut. Jatketaan tätä teidän hommaa. Ja tervetuloa Karkkilan SAK:n paikallisjärjestön järjestämään vappujuhlaa. Hyvät toverit, oikeistohallitukselle verotusta miettinyt professori Heikki Niskakangas on todennut, että Suomi on koko maailman osakeyhtiöityneen maa. Tämä ei valitettavasti kerro siitä, että meillä olisi tavallista enemmän työtä tarjoavia yrityksiä. Se ei myöskään kerro siitä, että ihmiset olisivat perustaneet yhtiöitä työllistääkseen itsensä. Kyse on laajamittaisesta verokierrosta. Kyse on pääoman suosimisesta työkustannuksella.
Yhä suurempi osa suomalaisista ottaa tulonsa pääomatuloina välttyäkseen verojen maksulta. Tätä eivät yleensä tavalliset työntekijät, eläkeläiset, työttömät tai opiskelijat voi tehdä. Työttömät maksavat pienistä tuloistaan vähintään viidenneksen veroja. Ansiosidonnaista saavat vieläkin enemmän. Pienituloinen duunari maksaa melkein yhtä paljon ja palkkatulojen noustessa paljon enemmän. Meillä Suomessa keskisuurista palkkatuloista maksetaan jo kohtuullisen suuriakin veroja. Sama ei koske pääomatulon saajia. Listaamattomista yrityksistä voi ottaa jopa 7500 euron kuukausituloja maksamatta senttiäkään veroja. Tämä ei koske itseään työllä elättäviä pienyrittäjiä, vaan suuria pääomia omistavien yritysten omistajia. Ylimeneväkin osuutta verotetaan vähemmän kuin vaikkapa työttömien pieniä tuloja. Pörssiyritysten omistajille on luotu oma veronkiertojärjestelmänsä. Kolmasosa niiden osinkotuloista on kokonaan verottomia ja lopuistakin maksetaan vain 28% tasaveroa. Näistä, kuten muistakaan pääomatuloista, ei makseta lainkaan kunnallisveroa. Moni muistaa kokoomuksen kampanjan vastakkainasettelun loppumisesta. Todellisuudessa eduskunnan säätämissä laeissa vastakkainasettelu on tänä päivänä suurempaa kuin koskaan. Työllään elävät on laitettu maksamaan verot pääomillaan elävien puolesta. Vastakkainasettelu ei ole vasemmiston keksintöä. Se on sisällytetty Suomen lakeihin. Vastakkainasettelu on eduskunnan jokapäiväistä arkea. Hyvät toverit, edes kokoomus ei sano suoraan kannattavansa eriarvoisuuden kasvattamista. Silti eduskunnan enemmistö on toteuttanut sitä jo kauan. Harjoitettu äärimmäisen oikeistolainen talous- ja veropolitiikka on saatu näyttämään ainoalta oikealta vaihtoehdolta. Vasemmiston esittämä vaihtoehdon on väitetty ajavan pääomat ja työpaikat pois Suomesta. Todellisuudessa asia on päinvastoin. Pääomatulojen suosiminen on ollut talouspoliittisestikin typerää. Koska listaamattomista yrityksistä on saanut vuodessa nostaa 90 000 omistajaa kohden verottomana, ovat omistajat ostaneet vähintään tämän määrän joka vuosi sen sijaan, että olisivat investoineet tulevaisuuteen ja siten työllistäneet ihmisiä. Veropolitiikka on ohjannut lyhytnäköiseen rahastukseen ja ahneuteen sen sijaan, että yrityksiä kehitettäisiin pitkälle tulevaisuuteen. Suomalainen veropolitiikka on johtanut paitsi kasvaviin tuloeroihin, myös ennätysmäisen matalaan kotimaiseen investointiasteeseen. Koska palkat eivät ole kasvaneet voittojen tahdissa, eivätkä verotulot ole riittäneet perusturvan ja pienten eläkkeiden nostamiseen, ei ihmisillä ole ollut varaa kuluttaa, ja vähentyneetkin investoinnit on suunnattu ulkomaille. Oikeiston talouspolitiikka on ollut tuhoisaa. Nyt käynnissä olemme hallitusneuvotteluiden vaikein kohta lieneekin talous- ja veropolitiikka. Eurooppalaisen pankkitukimekanismien osalta näyttää nimittäin jo siltä, että perussuomalaiset ovat jo ehtineet pettää äänestäjänsä. Vasemmisto tekee kaikkensa painostaakseen demareita ja perussuomalaisia, jotta nämä eivät anna periksi hyviä lupauksiaan, vastustaa arvonlisäverojen korotuksia, parantaa perusturvaa ja antaa lisää rahaa kunnille palveluihin. Arvonlisäverojen ja muiden välillisten verojen korotuksilla on paikattu suurituloisten verovapauksilla synnytettyä aukkoa. Hintojen noustessa pienituloisten mahdollisuus kuluttaa on pienentynyt entisestään ja siten aiheuttanut lisää työttömyyttä. Toisaalta monet omalla työllään elävät palvelualojen pienyrittäjät joutuvat laittamaan lapun luukulle, mikäli arvonlisäveroja korotetaan entisestään. Hyvät toverit, Vasemmistoliitto ei ole ainakaan vielä mukana hallitusneuvotteluissa, koska niitä johtaa päinvastaista politiikkaa ajava kokoomus. Me kuitenkin haluamme mukaan hallitukseen muuttamaan Suomen tulevaisuuden paremmaksi.
Siksi päätimme jo ennen vaaleja avoimesti niistä reunaehdoista, joiden täyttyessä haluamme olla mukana. Vasemmistolle tärkeintä ovat asiat, ei ministeriauton takapenkki. Vasemmistossa otettiin tyytyväisenä vastaan vaalitulos siltä osin, että oikeistohallitus hävisi selvästi ja eduskunnassa on nyt enemmistö sellaisia kansanedustajia, jotka ovat luvanneet pienentää tuloeroja veropolitiikalla, parantaa perusturvaa ja palveluita sekä puuttua kovalla kädellä harmaaseen talouteen. Olemme hallituksessa tai ennen, tulemme tekemään kaikkemme, että nuo asiat edistyvät. Muilta odotamme nyt lupauksista kiinni pitämistä. Vaikka kokoomus johtaa neuvotteluita, on niihin osallistuvilla demareilla ja perussuomalaisilla etulyöntiasema, josta ne voivat pitää kiinni niin halutessaan. Vaaleissa romahtaneet keskusta ja vihreät ovat todenneet tehneensä liian oikeistolaista politiikkaa ja ilmoittautuivat itse oppositioon. Uuden eduskunnan enemmistö kannatti vasemmistolaisempaa politiikkaa ainakin vielä ennen vaaleja. On todella tärkeää, ettei seuraava hallitusohjelma ole enää suurpääoman ja kokoomuksen sanelemana tehty. Hallitusohjelmien merkitys korostuu nykypolitiikassa. Edellisen oikeistohallituksen ohjelma toteutettiin lähes kokonaisuudessaan. Ainoastaan perintöveron poisto yritys- ja maanomistusvarallisuudesta jäi toteutumatta, koska se todettiin perustuslain vastaiseksi. Se olisi yksi esimerkki lisää siitä, kuinka härskisti oikeisto ajaa omien rahoittajiensa etua. Mikäli kokoomus, keskusta ja vihreät olisivat saaneet ohjelmansa läpi siltäkin osin, olisivat tavalliset ihmiset jatkossakin maksaneet perintöveroja asunnoistaan ja pienistä omaisuuksistaan, vaikka yrityksen ja maanomistajat olisi vapautettu perintöverostakin. Hyvät toverit, 2 viikon takaisissa vaaleissa oli paljon hyvääkin, vaikka meille uusmaalaisille vasemmistoliittolaisille ne päättyivät karvaasti menettäessämme toisen paikan vain reilun 100 äänen erolla kokoomukseen. Vaalikentillä ihmiset olivat vihdoin aidosti kiinnostuneita politiikasta. Olen itse ollut mukana vuodesta 1997, eikä koskaan sinä aikana tunnelma vaalikentillä ole ollut niin hyvä kuin nyt. Muutosta oli ilmassa ja sitä toivottavasti nähdään nyt myös eduskunnassa. Valitettavasti näiden vaalien aikana oli nähtävissä myös joitain ikävämpiäkin piirteitä. Osa ehdokkaista sysäsi yhteiskunnan suuret epäkohdat pienten sijaiskärsijäjoukkojen niskaan. Ihmisille levitettiin valheita maahanmuuttajien saamista avustuksista ja pyrittiin kalastamaan suosiota uskonnollisia tai seksuaalivähemmistöjä mustamaalaamalla. Meillä Suomessa on maahanmuuttajia 3:nneksi vähiten koko Euroopassa, eivätkä vähemmistöjen oikeudet ole keneltäkään pois. Päinvastoin, kun kaikille taataan samat oikeudet ja velvollisuudet, saadaan esimerkiksi rakennustyömailla oleva valtava siirtotyöläisten käyttö harmaassa taloudessa loppumaan. Hyvät toverit, Suomi on viimeiset 20 vuotta luisunut yhä kauemmaksi pohjoismaisista hyvinvointivaltioista niin perusturvan, palveluiden kuin oikeudenmukaisemman verotuksen osalta. Tuloerot kasvoivat ennen talouskriisiä jopa maailmanennätysvauhtia ja terveyserot ovat Euroopan pahimpia. Pienillä korjauksilla ei nykytilannetta enää voida korjata. On tehtävä täyskäännös vasempaan kohti tasa-arvon ja oikeudenmukaisuuden rakentamista. Teimme ennen vaaleja isolla asiantuntija- ja ekonomistijoukolla vaihtoehdot nykyiselle politiikalle ja osoitimme, että valtion velkaantuminen saadaan loppumaan, perusturvaan saadaan tehtyä 200 euron korotus ja henkilökuntaa saadaan palkattua vanhus- ja terveyspalveluihin, mikäli niin vain halutaan. Eduskunnalla on nyt täytön paikka. Toisenlainen Suomi ja maailma ovat mahdollisia. Rakennetaan ne yhdessä. Oikein hyvää vappua kaikille. Räiskyy kuona irtoaa.
laitos näykä, voimakkaasti iskellyö. Tai puulyönti, tai puurauta, valkeet on kuiskellyö. Taitos näytä, nyt jos koskaan, voimakkaasti iskellyö. Nyt ei tehdä kahvenia, voiton säilätä otan. Heikoon se orje joukko ulja, sulle vaan se aiotan. Rataaja on valkyjana, ihminen ja vapaa työ. Taitos näytä, nyt jos koskaan, voimakkaasti iskellyt. Nosta vielä vasarasi, laita onnen panssarisari. Suojaa sen ammuutteet poissa, voimakkaasti iskellyt. Rauta, rauta, hetkuusin koroste, räiskyi puola iltoa. Heimaan se seppä taikos näytä, voimakkaasti iskellyö.
Nyt auringon nousuhun marssimme käyt kohti taivaan kaukaista rantaa. Päin vaaroja joukkomme en nähtäy, ikun liekuen uskoa antaa. Pois alhaisen tahteet ja pelkuruus, nyt tilalle rohkeus toverus. Sama askelten tahtia määränpää, usko uuteen elämään. Liehun punalippu tiellämme vain, sinun kerrallasi kuljemme aina. Uskoen, et uusi päivä, kerran vielä voittaa voi. Punalippu tiellämme vain, sinun kerallasi kuljemme ain. Uskoen, et uusi päivä, kerran vielä koittaa voi. On nuoruuden aika tuo ollut, ai elon arkea ahdasta meille. Nyt nousemme itseen luottaen vain, käymme uusille taistojen teille. Emme heikkoja osaamme tyytyä voi, vaan uskomme kohta on koittavan toi. Kun on yhteinen aate ja määränpää, meidän kaikki se yhdistää. Liehu punalippu tiellämme vain, sinun kerrallasi kuljemme aina. Rinta rinnan marssitaamme, kaikki uutta päivää päin. Liehu punalippu tiellämme aina, sinun kerrallasi kuljemme aina. Rinta rinnan marssitaamme, kaikki uutta päivää päin. Ja nyt oli vuorossa se kansainvälinen työväenmarssi. Yhdessä taistossa. Yön orjan sorron yöstä nousta, maan väärin kuulun sumus. Nyt rysty murku pakko valta, tää on viive onnistus. Pohjalalla järjestyksen horju, orjajoukko taisto on. Alas lyökä koko vanha maailma, ja valta meidän silloin on. Tää on viimeinen taisto, rintamaamme yhtykään. Niin huomispäivänä kansat on veljet keskenään. Tää on viimeinen taisto, rintamaamme yhtykään. Niin huomispäivänä kansat on veljet keskenään. Kaikki työkansan joukko nälkäinen. Maa meidän on ja olla täytyy, vaan ei laiskain lurjusten. Nälkä meillä on aina vieraamme, vaan kortit haaskoitaan. Me kerran kaikki tarkoitamme, niin päivä pääsee paistamaan. Tää on viimein
Kiitokset kaikille ja hyvää vapunpäivän jatkoa ja hyvää kotimatkaa.